Joo, tehdään tämmöstä pikaruokaa tänään. Ei jaksa ruveta ihan mahdottomia kikkailemaan, niin tehdään tämmönen nopea safka. Kermaviini purkki. Se on kevyt kermaviini. Sille vaan. Sekaan vaan vaikka seisoskaan. Tonnikalaa. Noin. Siellä oli tonnikala. Sekoitellaan. Mustapippuria. Silikastiketta, karria, sitten vähän toisenlaista karria, tai mitä liian onkaan, karjalta se näyttää, noin, vähän valkopippuria. Jep, eiköhän se ole siinä. Maistetaas. Joo. Ihan jees. Sitten otetaan tehdään toi, mitä otetaan niiden ton kanssa, niin... Joo, missäs mulla onkaan? Tenkkapoo. Pitäis olla jossain kaapussa tossa. No siinä on desi kuskussia. Sitten siihen laitetaan pikkusen pieni nokaren rasvaa päälle. Noin, oho, siinä tuli vähän reppaalaisesti, mutta ei se mitään, kun ei kerrota kellekään. Sitten vähän reilu desi vettä. Veden keittimellä keitettyä tuommoista guumaa vettä. Sitten vähän suolaa. Tästä ei oikein tahdo tulla tosta purkista. Otetaan haarukka ja tasotellaan tää kuskus niin kasaan tässä. Se turpoo aika äkkiä sille kun parkin saa, niin ei mene varmaan sitäkään kun se on ready. Itse asiassa rupee nyt jo melkein olemaan. Jep, siinä on kuskus valmis. Noin. Sitten ei muuta kuin otetaan tuosta vähän salaattia. Noin, ikkäästi. Se saa olla siinä. Siihen vähän kastiketta pää. Ui jumalauta. No ei se mitään, tuo kastike on hyvä ton kuskussin kanssa. Itse asiassa ihan perkeleen hyvää, niin mä vähän heitän sitä sinne. Noin. Se onpi siellä.
sit otetaan tosta vähän pikkusen suolakurkkua lautasen reunalle, läskästää siihen. Sitten ei muuta kuin skuffataan täältä toi kastike kehi. Loput voitin napostella leivän päälle. Ihan luokattoman hyvä. Näin. Se on siinä. Tämmöstä tänään. Nopea ja helppo. Ei kauaa nokka tulisi. Mä rupean sen tosta nokkimaan ja heitän sen käkättimeen. Näin.